sitten ottanut? Satanan mopokärme helvetti. Päästi YouTubeen! Kyllä nämä saatana joutas vittuun tätä liikenteestä. Vittu vettä. Pää mennä käpäin. Tämmönen sitten lähti. Bussipysäkiltä suoraan eteen, perkele. Satanan mulle. Taas ajaa niinku ihan keskellä tietä. Menis tonne helvetti tonne vittu sivulle. Tää on muuten aksmäinen. On tää olevaka vittu kaksi aksua. Kyllä nämä saisi ottaa pois liikenteestä sitä. Eikö se taukki osaa niinku ajaa täällä oikealla reunassa? Satana mulli pysäkin. Onneksi se tuli vasta tässä vaiheessa. Ajatteko se sauvasta asti ollut? Mä vielä lähden sitten on. Vittu! Satanan mulli. Mä otan kuvaa tässä. Vittu et kestää. Ai ai ai. Vittu tää vitu. Peräänsä. Joo, no aika kiva, ettei sanoisi. Tähän vielä. Tästä ei voi, tässä tulee pitkän kuoro. Jos ei sä tuu kättä vasta. Vittu, kattokaa tänne taakse. No nyt se menee. No niin, nyt. Kato se, nyt. Nyt se meni. Tuu mulle. No niin, ja latu on vapaa. Hän tajusi mennä sentään bussipysäkelle. Se oli jaksu sulta.